Jes, nyt on nauhoitus päällä. Moikka kaikille. Tänään meillä aiheena on Traficom ja Ajovarma. Onko se teille tuttu? On tuttu. Hyvä. Onko muille tuttu? Tietääkö Rila, mitä se on? Mitä on se? Tiedätkö, mikä on Traficom? Joo, mä tiedän. No niin. Täällä oli vielä näitä rallijuttuja. Meillä on Worth Olo Joo. Olo Traffic Systems. Kyllä. Yes, eli Tavallisesti illalla kaikki ovat tai kaikki tulevat pois toisista. töistä, joo, pois töistä, mennä Pois töihin. toista, joo. Joo. No tänään meillä oli just aiheena Traficom, eli Liikenne- ja viestintävirasto. Ja jos asuu Suomessa ja on ostanut auton tai on ajokortti, niin Ajovarma ja Traficom on varmasti edes vähän tuttu. No, Amina, sä tiesit, mikä on Trafi, niin haluatko kertoa meille lyhyesti, mikä on Trafi? Tai ootko käynyt Trafissa? Tai Ajovarmassa? Joo, mä oon käynyt viime vuonna, ihan joulukuussa mä sain mun ajokortin ja se oli tosi vaikea. Oliko ajokortin saaminen vaikeaa vai oliko se asioiminen vaikeaa? Saaminen, eli se koet olivat tosi Kokeet oli koet, vaikeita. joo. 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 Eli Joo, mulla ei ole auto, mä en ollut sen jälkeen ollut liike. ratis. Joo. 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 Eli ajovarma. No, täällä seuraavalla sivulla näkyy, niin Ajovarma tuottaa Traficomin palvelut. Ja Ajovarma hoitaa kaikki ajokortin hakemisen, hakemus- ja lupa-asiat. No, Amina kertoikin, että on käynyt Trafissa ja ajokorttia kävi hakemassa. Onko kukaan muu käynyt Trafissa? Onko Akiko, Febe, Josef käynyt Trafissa? Mä en ole käynyt. Et ole käynyt. Onko Trafi tai Ajovarma tuttu sulle? Mulle uusi juttu. Joo. No, käydään katsomassa vähän, että missä asioissa Trafi palvelee. Mennään nettiin ja kirjoitetaan Traficom. Ja täällä, no oikeastaan ehkä parempi mennä ensin Ajovarman sivuille. Eli Ajovarmalla tehdään kaikki lupa-asiat. Eli jos hakee ajokorttia, niin täytyy lähettää luvat tai pyytää lupaa ajokortin hakemiseen. Eli voi varata ajan. Sitten Ajovarma huolehtii myös katsastuksesta ja autorekisteröinnistä. Eli katsastus, mitä on auton katsastus? Tietääkö kukaan? Tarkastus. Kyllä, tarkastus ja laki määrittelee sen, että auto pitää tarkistaa. Se riippuu siitä, kuinka vanha auto on, kuinka usein pitää katsastaa auto.
Esimerkiksi mulla on 10 vuotta vanha auto, niin se pitää tarkistaa joka vuosi. Eli joka vuosi mun pitää mennä katsastukseen ja katsastus tarkistaa auton, onko se kunnossa, ja jos ei ole, niin he laittavat, että mitä autosta pitää korjata, että se on ajoliikennekuntoinen. Ja täällä näkyy. Joo. Paljon pitäisi maksaa? Katsastus on eri. Se riippuu katsastusasemasta, minkä hintainen on katsastus. Jossakin voi olla vähän kalliimpi, jossakin halvempi, täytyy katsoa eri katsastuksia. Esimerkiksi mun auton katsastus maksoi 60 euroa. Mutta se riippuu. Voidaan katsoa. Katsastusasemat vaikka Jyväskylään, niin niitä on todella paljon. On plus-katsastus, Q-katsastus, helppokatsastus. Eli näin monta katsastusyhtiötä voi olla, yritystä voi olla yhdessä kaupungissa. Eli täytyy katsoa jokaisen hinnat erikseen. Mutta joo. Eli ajovarmalla löytyy tällaisia palvelupisteitä, voi katsoa. Eli voi asioida netissä, mutta voi asioida myös paikan päällä. Joo, Amina. Toinen kysymys on, eli ajokorjaamo, se teki tämä tarkastuksiin vai? Se riippuu. Eli jotkut autokorjaamot tarjoaa sellaista palvelua, että he katsastaa samalla, mutta yleensä on erikseen katsastusyritys, joka katsastaa autoja. Eli se riippuu täysin siitä korjaamosta. Ei kaikki korjaamot katsasta. Jotkut korjaamot vie auton katsastukseen, eli heillä ei itsellä ole sitä katsastusta, mutta he vie auton katsastukseen, eli sinun ei tarvitse tehdä mitään. Eli täytyy lukea sieltä sivuilta, mitä tarvitsee ja mitä haluaa. No joo, eli voi mennä fyysisesti tai netissä Trafin sivuille. No Aminalla on Suomen ajokortti. Onko muilla Suomen ajokorttia? Mullakin on. Sullakin on. Jes, mullakin on Suomen ajokortti. Eli sen saa juuri sieltä Ajovarman sivuilta. Sitä ei, silloin kun tekee sen kokeen, niin sitä ei oikein välttämättä edes ymmärrä, että se on ajovarma, koska se vain, esimerkiksi mun autokoe pidettiin ajovarmalla. Ja mä en edes tiennyt sitä, koska mä olin niin nuori ja mä olin vaan sillä, että no, me mennään johonkin ja sitten mä saan ajokortin. Mutta joo, eli ajovarmalla voi suorittaa ajokortin. Ja mistä sen saat sen? No sen saa, kun on suorittanut kokeen hyväksytysti, eli siellä oli teoriakoe, ajokoe ja sitten kun se on hyväksytty, niin se tulee postissa. Se tuli Traficumista. Traficum ei ajovarma. Trafi on ajovarman alla, eli tavallaan se on ajo, mutta kyllä joo, Traficomista se tulee, mutta ajovarma omistaa Trafin. Kyllä, joo. No, jes, eli vielä kerrataan. Eli Ajovarma tuottaa Traficomin palvelut ja Ajovarma hoitaa kaikki ajokortin hakemisen hakemus- ja lupa-asiat. Eli jos tarvitsee apua ajokortin hakemisessa, lupa-asioissa, niin yhteys Ajovarmaan.
niin varmasti asiat selviää. No, täällä on vähän sanastoa. Ja vieressä on sitten englanninkielinen versio. No, ajoneuvo. Mitä kaikkea ajoneuvo tarkoittaa suomeksi? Englanniksi me tiedämme, että se on vehicle, mutta mitä suomeksi voi olla ajoneuvo? On ajoneuvonta tai semmoista. Auto, moottoripyörä. Kyllä, pyörä. Eli ajoneuvo on jokin väline, jolla liikutaan ja siinä on moottori, just auto, moottoripyörä, traktori. Se on ajoneuvo. No, mitä tarkoittaa, kun otetaan auto liikennekäyttöön? Ottaa liikennekäyttöön. Ottaa liikennekäyttöön. Niin käytetään, niin ajetaan tiellä. Kyllä, ja vielä tarkemmin, että pitää silloin, kun ottaa liikennekäyttöön, niin silloin täytetään viralliset paperit, että niin. Auto, esimerkiksi jos ostetaan uusi auto, ja se ei ole vielä ihan uusi auto, että sillä ei ole vielä ajettu ollenkaan, niin se pitää ottaa liikennekäyttöön. Eli ilmoitus poliisille siitä, että niin. Tällainen auto on liikenteessä. Joo. Joo. Ja tieliikenne, no se tarkoittaa sitä, että on liikennettä tiellä. Siihen lasketaan kaikki autot ja pyöräilijät, kaikki mitä siellä liikenteessä on. No, liikennejärjestelmä. Eli Suomessa suomalainen liikennejärjestelmä. Ja liikennesääntö. Kyllä, liikennesäännöt. Kuka saa mennä ensin? Ja kaikkien säännöt, eli miten jalankulkijat saa mennä, pyöräilijät, autot, ihan kaikki. No, sitten täällä on sanat autotalli, parkkihalli ja parkkipaikka. Mitä eroa näillä sanoilla on? Kaikkiin saa parkkeerata autolla, mutta mikä ero näillä sanoilla on? Joo, Amina. Autotalli, se on asunnossa. Joo, parkkihalli, se on kaupoissa. Parkkihalli, se on aika paljon, paljon autoja siellä on. Kyllä. Yleisesti käytetään. Joo, parkkipaikka. Parkkipaikka voi olla ulkona. Kyllä. Tien lähellä. Kyllä. Mihin auto voi pysähtyä? Voi olla tien lähellä. Myös voi olla parkkipaikkoja talon, vaikka kerrostalon ulkopuolella. No. Yes. Eli autotalli, niin se on yleensä jonkun ihmisen omistama, eli kodin, totta kai kaikki on ihmisen omistama, mutta autotalli on jonkun oma ja yleensä kodin pihalla ja sinne mahtuu yksi tai kaksi autoa. Eli se on tarkoitettu omaan käyttöön. Parkkihalli, kyllä iso tai kaupungeissa ja yleensä parkkihalli on jonkun ison kaupan tai ostoskeskuksen
lähellä tai siinä kiinni, että sen auton saa jättää sinne sisälle. Ja parkkihalli, onko se maksullinen vai ilmainen? Se on ilmainen. Se voi olla maksullinenkin. Kyllä. Eli voi olla maksullinen tai ilmainen. Esimerkiksi Jyväskylässä kaikki parkkihallit on maksullisia. Ilmainen ja parkkipaikka, niin voi olla maksullinen, ilmainen tai kiekkopaikka. Mitä tarkoittaa kiekkopaikka? Siellä on määrätty pysäkkiaika ja tuo yleensä sininen kiekko laitetaan. Mihin aikaa aloitetaan pysäkkiä? Kyllä, aivan oikein. Eli näkyy, että esimerkiksi saa olla vain 2 tuntia ja sitten laitetaan kiekko. No nyt kello on 16.20, niin laittaisin, että olen pysähtynyt 16.30. Ja sitten saan olla vain 2 tuntia siitä eteenpäin. Kyllä. Eli autotalli, niin ei maksa pysähtyminen. Parkkihalli yleensä maksaa pysähtyminen. Ja parkkipaikka, niin saattaa olla ilmainen, mutta on tietty aika, mitä saa olla pysähtyneenä siinä. Hyvä. No sitten täällä on ihan tuttuja sanoja. Metsä, katu, tie. Mitä eroa on sanalla tie ja katu? Kumpi on isompi? Tie on isompi minusta. Kyllä. Hyvä. Metsä, no autokauppa. Eli siellä, no car shop. Eli voidaan ostaa autoja. Ja autokauppoja on netissä, mutta on myös ihan fyysisiä kauppoja. No, katsotaanpas. Nyt meillä on tilanne. Ja me soitetaan Trafiin. Ja me ei oikein tiedetä, mitä kaikkea pitää tietää ja tehdä, kun ostaa käytetyn ajoneuvon. Mitä tarkoittaa käytetty? Jotain on ennen joku on käyttänyt. Kyllä. Eli ei ole uusi. Niin nyt me ei tiedetä, että mitä meidän täytyy tehdä, niin soitetaan Trafiin ja miten me kysytään käytetyn ajoneuvon ostosta. Mitä täytyy tehdä ensimmäisenä, kun soitetaan jollekin? Katsastus. Tervehditään ja kyllä, sanotaan nime. Moi. Tai sanotaan hei. Ja vaikka hei, Darja soittaa tai Darja täällä. Näin. Minä haluaisin, mitä mä haluan nyt kysyä. Ostaa. Minä haluaisin ostaa. Mitä mä ostan? Sinun auto. Trafi ei myy autoja, eli mä haluan ostaa käytetyn auton, mutta tarvitsen neuvoja siihen. Siihen liittyen, kyllä.
Mitä? Mitä mun? Mun pitäisi tehdä. Pitäisi tehdä, kyllä. Tehdä. Ja sitten voidaan kysyä myös, että mitä ilmoituksia mun täytyy tehdä netissä? Näin. Kyllä. Ja no täällä on kysyt uuden auton ajoneuvon ostosta, niin samalla tavalla sanotaan vain, että mä haluaisin ostaa uuden auton tai ajoneuvon. Ja sitten voi kysyä. Mutta netistä löytyy myös ohjeet. Tässä on kuvakaappaus. Eli menee Trafin sivuille, niin siellä on ajoneuvon osto. Ja sitten on kolme kohtaa. Käytetyn ajoneuvon osto, uuden ajoneuvon osto, ajoneuvon maahantuonti. Mitä tarkoittaa maahantuonti? Ulkomailta ostettu auto tuodaan Suomeen. Kyllä. Eli ulkomailta ostettu auto tuodaan Suomeen. Hyvä. Ja no, mitä me kysytään, kun me halutaan tuoda uusi auto tai auto muualta Suomeen? Mitä meidän pitää kysyä? Voidaan aloittaa samalla tavalla. Hei, Darja täällä. Mä haluaisin ostaa auton. Mistä me ostetaan? Ostetaan vaikka Ruotsista. No Saksasta. Otetaan Saksasta. Ostaa auton. Saksasta. Se on Mersu. Kyllä. Hyvä vaihtoehto. Mitä me kysytään? Me ei nyt tiedetä, mitä täytyy tehdä, kun ostaa auton Saksasta. Joo, mä oon ostanut. Joo, mä haluan Kuinka paljon? Ja Suomessa ja millaisia asioita ja mun pitäisi tehdä. Ja ilmoituksia mun pitäisi tehdä. Sikin. Kyllä. Mitä ilmoituksia mun täytyy tehdä? Sitten mitä muuta sanoit? Kun sä ostaa auton, maahosta, from outside, ulkomailta, kyllä. Onko mailta sä tarvitset maksaa veroa? Hyvä Rila, hyvä. Kun ostan auton ulkomailta. Tarvitseeko minun maksaa veroja Suomeen? Miten, voidaan kysyä, miten veron maksu tapahtuu? Esimerkiksi sinä sua tautee sanot, kuinka paljon auto sinun on. Sitten kyllä. You have to tell them the cost of your car. Then they will tell them what is the percentage amount you have to pay. Kyllä. Tosi hyvin tiedät, Rila. Eli kun kysyy, kun puhuu auton ostamisesta, niin täytyy ilmoittaa
siitä, kuinka paljon auto maksaa, ja sitten sinulle sanotaan, kuinka paljon veroja täytyy maksaa. Hyvä, Rila. Yes. No, katsotaanpa sitten seuraava. No, tämä vähän käytiin, eli kysytään ajoneuvoverosta. Eli jokaisesta autosta täytyy maksaa kerran vuodessa veroa. Niin, no, harjoitellaan. Nyt me soitetaan Trafiin, niin miten kysytään ajoneuvoverosta? Mä vähän jo kerroin äsken, mutta harjoitellaan vielä. Hei. Paljonko vero pitäisi maksaa? Kyllä. Esimerkiksi oton 5 vuotta kautta tai uuden autoa. Joo, mutta miten me kysytään? Nyt mä olen... Täällä Andrilla. Mä otan uusi auto. Joo. Kuinka paljon veroa? Ajoneuvoveroja. Uuden otelle ei ole vanha autoa. The tax is different for the used car and the new car when you pay the tax of it. Kyllä, joo, eli vero on eri kuin kun on uusi tai vanha auto. Kyllä. Veroon vaikuttaa myös se, onko auto bensiini- vai dieselauto. Mitä? Kyllä, eli kuinka paljon ajoneuvoveroja minun tulisi maksaa? Maksaa. Autosta. Voidaan sanoa, mun auto on uusi Mersu. Näin. Ja sitten kerrotaan tarkemmin. Tai he varmasti kysyy, että minkä vuosimallin auto ja mikä polttoaine. Joo. Hyvä. Näin. No, täällä on vähän samaa asiaa, mutta miten kysytään toimiston aukioloaikoja? Eli nyt me soitetaan taas puhelimella. Joo, täällä teidän samalla tavalla. Hei, täällä on Amina. Ja mä haluaisin kysyä, eli teidän aikataulu ja mitä? Milloin toimisto on auki? Arkisin? Kyllä, toimisto on auki. Arkipäivisin. Ja yleensä kaikki aukioloajat näkyy netissä. Mutta esimerkiksi jos on tulossa juhlapäiviä, esimerkiksi pääsiäinen, joulu, niin se voi vaikuttaa siihen, että miten
toimisto on auki, niin esimerkiksi kun mä muutin ja silloin oli pääsiäinen, niin mun piti soittaa toimistoon, että miten he ovat pääsiäisenä auki, koska netissä ei lukenut poikkeusaukioloaikoja. Niin sitten mä kysyin, että miten olette pääsiäisenä auki, mun pitäisi saada asunnon avaimet. Niin samalla tavalla voidaan kysyä, että hei, nyt on esimerkiksi joulutulossa, miten teillä on toimisto auki joulun aikoina? Kyllä. Eli yleensä normaalit aikataulut näkyy kyllä netissä, mutta jos on joku erityinen juhla, niin toimisto voi olla eri aikaan auki. No sitten. No niin, tämä on Aminalle tuttu. Eli mitä puhut, kun haluat suorittaa ajokortin? Ihan ensimmäisen kerran, kun mä menin ajovarmaan, vai? Ihan, mitä täytyy tehdä, kun haluaa ajokortin? Mitä sä sanot? Okay. Hei, täällä on minä. Mä haluaisin hakea ajokortin. Ja ensin se pitäisi rekisteröidä. Ja mä haluaisin, miten sanotaan, ja miten se toimii ja miten minun pitäisi tehdä. Kyllä. Miten miten se tapahtuu? Mitä minun tulisi tehdä, että pääsen suorittamaan ajokortin? Näin. Jes. Joo, tosi hyvä. Tällä pääsee alkuun. No, katsotaan täällä. Haluat uusia ajokortin. Mitä tarkoittaa ajokortin uusiminen? Sinulla on jo ajokortti. Esimerkiksi vahan ajokortin vanhentunut. Expired. Kyllä, vanhentunut. Hyvä, jos et vanhentunut. Sitten me tarvitsemme uuden ajokortin. Kyllä. Eli voidaan sanoa, miten me sanotaan. Eli hei, mun ajokortti on vanhentunut ja mun pitäisi, mitä pitää tehdä? Hakea uuden ajokortin. Yeah. Uutta ajokorttia. Kyllä. Tai voidaan sanoa uusia ajokortti. Miten sanotaan extend? Pidentää. Pidentää, joo. Pidentää ajokorttia. Tai esimerkiksi pidentää oleskelulupaa. Joo, pidentää, extend. Kyllä. Esimerkiksi Suomen ajokorttia pitää uusia aina tietyn ajan välein. 15 vuoden jälkeen. Joo.
Joo, niin taisi olla. Eli mun pitää uusia ajokortti, kun mä oon yli 30. Ja monesti myös, kun on vanha ihminen, vaikka olisi ajokortti, niin poliisi voi sanoa, että mä en ole nyt ihan varma, että saatko sä ajaa. Käy uusimassa ajokortti. Eli joskus vanhat ihmiset joutuu uusimaan useammin, jotta ollaan varmoja siitä, että he ovat ajokykyisiä. Mutta joo, eli mun ajokortti on vanhentunut ja mun pitäisi hakea uutta ajokorttia. Voidaan myös sanoa, mitä mun täytyy tehdä. Eli sitten sulle kerrotaan. Joo. Tämä ajokyky ei riippu iästä. Eli tarkoitan, se poliisi aina tarkistaa, ja se on ajokykyinen vai ei. Ja tietty iän jälkeen se ei voi ajaa. Kyllä, joo. Se ei riipu aina iästä, mutta joskus yleensä kun on vanhempi, niin sitä tarkkaillaan vähän enemmän. Mutta kyllä, kaikki ei välttämättä ole aina. Ja mistä sulta voidaan ottaa? Mitä sä teet, että sulta otetaan ajokortti pois? Mitä kaikki? Tiedättekö te, mistä ajokortti otetaan pois? Minkä takia? Oli. Kun ei noudata trafiikkisääntöjä. Kyllä, ei noudata liikennesääntöjä. Esimerkiksi, jos ajaa ylinopeutta todella paljon, niin voidaan ottaa ajokortti pois. Se voidaan ottaa joko kokonaan pois tai tietyksi ajaksi. Esimerkiksi ajokortti voi olla 6 kuukautta pois käytöstä. Ja sen jälkeen poliisi palauttaa sen. Tai no, esimerkiksi jos tekee rattijuopumusrikoksen, eli se on rikos, niin se voi olla myös syy, miksi poliisi ottaa ajokortin pois. Kyllä. Joku on Yes. käyttänyt alkoholia ehkä. Joo, se on rattijuopumus. Eli rattijuopumus tarkoittaa sitä, että on juonut alkoholia ja mennyt ajamaan autolla. Niin se on rikos. Rattijuopumusrikos. Mä voin kirjoittaa sen. Rattijuopumusrikos. Pitkä sana. Yes. No, haluat e-ajoluvan. Soita ja kysy, miten se menee. Tiedättekö, mitä nämä kirjaimet tarkoittaa? On A, B, C. Joo. Se riippuu autosta. Se Katsotaan. ei ehkä. Eli A, B. katsotaan, mites mä löydän ne. Eli A-lupa on mun muistaakseni, katsotaan, ajokortin kirjaimet, vaikka näin. Näin, täällä näkyy kuva ajokortista. Eli A-lupa on moottoripyörille, mopoille. On A1 ja A, se vähän
riippuu. A1 taitaa olla vähän kevyempi ja A on sitten noita isompia mopoja. B-lupa, niin se on tavallinen henkilöauto. Eli tavallinen auto. C-lupa on rekka. D, linja-auto. Ja E-lupa, täällä on BE. Se, mikäs täällä on auton perässä? Peräkärry. Kyllä, peräkärry. Eli E-lupa tarkoittaa peräkärryä. Esimerkiksi täällä on myös CE, niin sen tarkoittaa rekkaa, ja jos on ylimääräinen kärry, eli yhdistelmä, ajoneuvoyhdistelmä on se virallinen nimi. Ja täällä myös DE, eli linja-auto kärryn kanssa. Eli E-lupa tarkoittaa sitä, että saa ajaa peräkärryn kanssa. No me halutaan nyt sellainen lupa, että me saadaan ajaa peräkärryn kanssa, mutta me ei tiedetä, miten se lupa haetaan, miten se tehdään, niin nyt me soitetaan ja kysytään, miten me aloitetaan puhumaan. Hei, ensin. Kyllä, hei. Minä olen täällä, joo, mä... Yes, mä. Mä haluan kysyä ajoluvasta. Joo. Miten sitä saadaan? Kyllä. Miten Ja se saa? Ja kuinka kauan se kestää? Tarkoitatko, että kuinka kauan se on voimassa vai kuinka kauan kestää saada lupa? Saada lupaa. Kuinka kauan luvan saamisessa kestää? Kyllä. Ja voidaan myös kysyä, tarvitseeko minun suorittaa joku ajokoe? Näin. Kyllä. Mun mielestä, mun muistaakseni Suomessa pienen peräkärryn kanssa saa ajaa, mutta sitten kun on painava peräkärry, niin sitten tarvitsee luvan. Mutta se pitää tarkistaa. Mä en ole ihan 100-prosenttisen varma, miten se menee. Mutta jos ei tiedä, niin näin voi tosi hyvin soittaa ja kysyä, että miten se saadaan, miten se asia etenee eteenpäin. No nyt me halutaan varata aika teoriakokeeseen toiseen vaiheeseen tai liukkaan ajotestiin. Eli tämä liittyy nyt ajokortin hankkimiseen. Niin mitä me sanotaan, kun me halutaan varata aika teoriakokeeseen? Tietääkö kaikki, mikä teoriakoe on? Joo. Tietääkö muut? Amina tietää. Akiko varmaan tietää myös. Paperitentti. Kyllä, se on tentti. Ja mitä siinä kysytään? Mitä siinä pitää osata? Liikennesäännöstä. Kyllä. Eli testataan liikennesääntöjen osaaminen. Eli se täytyy tehdä ennen kuin pääsee tekemään ajokoetta. Jos pääsee teoriakokeesta läpi, niin seuraavaksi voi mennä tekemään ajokokeen. Ja teoriakoe
on nykyään aika usein jo sähköinen, eli se tehdään netissä. Mun piti mennä ajovarmaan paikan päälle ja mulle oltiin varattu koehuone ja mä sain käydä tekemässä tabletilla sen teoriakokeen. Mutta joo. Nyt miten me varataan aika teoriakokeeseen? Hei, Akiko soittaa. Yes. Haluaisin varata ajan teoriakokeeseen. Kyllä. Sitten voidaan kysyä, miten tai Miten miten voi varata? voin varata ajan? Kyllä. Sitten voidaan kysyä, että miten olette auki? Sitten voidaan sanoa, että minulle kävisi parhaiten. Ensi viikolla. Kyllä, ensi viikko esimerkiksi. Tai tulevana perjantaina. Perjantaina. Olisiko silloin vapaita aikoja? Ja samalla tavalla toiseen vaiheeseen. Mä en ole varma toista vaihetta. Ei taida enää, tai tämä nimi ei taida enää olla. En ole ihan varma. Suomessa laki muuttui vuonna 2018 siihen, että miten ajokortti suoritetaan. Siinä vähän tuli uusia juttuja. Mutta liukkaan ajon testiin. Mitä tarkoittaa liukkaan ajon testi? Mitä se on? Kun on lunta ja kaikki tiet on liukkaita. Kyllä. Eli autokoulu suorittaa testin. Eli harjoitellaan, miten auto käyttäytyy, kun on liukasta, märkää tai on jäätä. Niin vähän sitä harjoitellaan. Mulla ei ollut tätä testi. Ja sitten tämä pimiä, Pimeä ajo. se oli. Joo. Mullakaan se ei ollut testi, eli se on varmaan juuri sitä, että on tullut se lakimuutos. Meillä ei ollut testi, vaan me mentiin yksi kerta harjoittelemaan autoradalle, miten auto käyttäytyy, kun on liukasta, ja harjoiteltiin myös sitä, että reaktionopeutta, eli kuinka nopeasti auto jarruttaa, kun on iso vauhti, eli harjoiteltiin sitä. Ja sitten on pimeän ajon simulaatio, eli opetellaan ajamaan pimeässä ja katsotaan, kuinka huonosti saattaa välillä nähdä pimeässä. Mun ajokoe, viimeinen ajokoe oli pimeässä, se oli oikein. Oliko pelottavaa? Aamulla mä teetin sen ja mulla oli koe ja joulun aikana se on tosi pimeä
Joo, kyllä 8. Mä en ollut nähnyt Kyllä. mitään. Mut Mutta pääsit läpi. mä pääsin läpi jo. Mahtavaa. 3 kertaa. Pelotti, mutta oli onnistui. Tosi hyvä. Onko minun kaveri 11? Hän meni kokeeseen. 11 kertaa kokeeseen. Joo, se on aika paljon, mutta sitten hän osasi. Joo. No, sitten meillä on tällainen keskustelu. Auton osto. Valitaanpas tähän. Voisiko Rila ja Josef lukea nämä? Oletteko vielä linjoilla? Voisiko Josef aloittaa? Eli tästä. Hei, sitten Rila. Onko vielä Rila paikalla? Minä olisin. No Sveta, lue sinä Josefin kanssa. Hei, Yes. Sitten Josef. minä haluan ostaa uuden auton. Joo, minulla on vanha Volkswagen Golf. Paljonko se maksaa? Se maksaa 5 500 euroa. Kuinka monta kilometriä siellä on ajettu? 9 10 90. 95 000 kilometriä. Hyvä. Voinko tulla katsomaan sitä? Totta kai, milloin tulet? Sopiiko huomenna kello Kyllä. 17? Kyllä. Nähdään huomenna. Nähdään. Tosi hyvä. Ja Sveta muisti tosi hyvin, eli 5 500 euroa. Hyvä. Hyvin taivutettu. Joo, eli näin esimerkiksi voi mennä auton osto. Tosi hyvin sovi. Täällä kerrotaan, että minkälainen auto, paljonko maksaa, paljonko on ajettu ja milloin tullaan katsomaan ja kerrotaan aika ja sitten sanotaan, että kyllä ja nähdään. Hyvä. Teo, pieni hetki, mä etsin sen. Mä otan hetkeksi pois ton näytönjaon. Marja on tehnyt yhden videon juuri Trafista, niin katsotaan sen lopuksi. Mä aukasen sen tässä ihan just. Näin. Nyt se pitäisi toimia. Toivottavasti toimii. Sitten jaetaan ääni ja näyttö. Mulla oli äänet pois. Sulla on nyt oma auto käytössä ja työsuhdeauto annettu pois. Kyllä. Ja se oli todella helppo laittaa vähäksi aikaa seisontavakuutukselle Trafin nettisivujen kautta. Aijaa. Laitoitko sä sen niinku sieltä pois ja sitten niinku myöskin sait takaisin, ettei tarvinnut käydä? Ei tarvinnut missään käydä eikä maksanut mitään, vaan Trafin nettisivulla laitettiin seisonta vakuutuksille, ja se oli hyvin pieni se vakuutusmaksu siltä ajalta, kun mä en omaa autoa käyttänyt. Ja samalla tavalla nettisivuilla, kun otettiin käyttöön, ilmoitettiin vain käyttöönottopäivä, ja sieltä tuli sitten lasku siitä, että milloin taas maksetaan suurempaa vakuutusta. Todella helppoa, yksinkertaista, selkeää. Okei. No sehän kuulostaa hyvältä. No, tiedät, oliko uusi sana seisonta, auton seisonta? Niin mitä voidaan päätellä, mitä tarkoittaa auton seisontaan laittaminen? Lopettaa vähäksi ajaksi auton käyttöä. Kyllä, tosi hyvä. Eli autosta joutuu maksamaan, kun autoa käyttää, niin vakuutusta ja veroja. Mutta jos ei tarvitse vaikka moneen kuukauteen
ajaa autolla, mutta ei halua myydä autoa kumminkaan pois, niin auton voi laittaa Trafin sivulta seisontaan. Eli ilmoittaa, että tällä autolla ei ajeta juuri nyt. Niin sitten ei tarvitse maksaa niin paljon autosta. Ja sitten kun taas tarvitsee autoa, niin menee Trafin sivuille ja ilmoittaa, että hei, otankin tämän auton käyttöön. Mun muistaakseni, voi olla, että muistan väärin, tämäkin täytyy tarkistaa, mutta seisontaan laittaminen taitaa olla ilmaista ja auton käyttöön ottaminen taitaa maksaa vähäsen. Ei kovin paljon. Mutta se viru ei tarvitse maksaa. Joo, silloin kun auto ei ole käytössä, eli se on seisonnassa, niin silloin ei tarvitse maksaa. Se lasku tulee myöhemmin, niin siinä laskussa sitten on vähennetty se aika, kun sitä autoa ei ole käytetty. Mun miehellä on moottoripyörä ja hän tekee tätä ennen kesää ja kesän jälkeen. Joo, se tosi moni tekee, koska se tulee halvemmaksi, kun sitä ei käytä, niin ei tarvitse maksaa koko vuodelta. Kyllä. Eli monesti, jos ei käytä vain kuukauteen, niin ehkä ei tarvitse tehdä, mutta jos esimerkiksi juuri, että käyttää vain kesällä, niin silloin on halvempaa laittaa seisontaan siksi aikaa, kun ei ole käytössä. Mutta jes, tällainen oli tämän päivän tunti. Kiitos paljon osallistumisesta. Ja me taidammekin nähdä sitten ensi viikolla. Kiitos paljon. Kiitos, oli tosi ihana aika. Kiitos. Kiitos, moikka. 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 Moikka.